Moikka kaikille ja Jokerit pelas Torpedoa vastaan pelasivat tuossa torstaina nyt. Tehty nyt live-seurantaa nyt tehty. Tätä tehdäänpäs nyt tällä tavalla, tällä uudella systeemillä. Torpedo nipisti voiton lopussa. Meillä oli lukuisia paikkoja ratkaista. Sitten otteluun nähnyt, mutta sanotaan tämän tekstin perusteella. Sitten oli aika tiukka peli ollut ja kuvastakin näkyy, että siellä olisi vaikka kuinka paikkoja ollut, mutta sitten niukasti 3-2 häviö. Jokereiden voittoputki katkesi 3 peliin, kun tehokas Torpedo otti 3-2 kotivoiton torstai-iltana. Helsinkiläiset jäivät manailemaan hukattuja maalipaikkoja, joita todella riitti. Avauserässä Jokerit oli loistava ja meni eli tuolla Toivasen kauden 4. osumalla 1-4 johtoon. Lisämaaleihin oli mahdollisuuksia, mutta Andrei onnistuu Torpedo maalilla pitämään joukkueen iskuetäisyydellä. Toisessa erässä kotijoukkue ryhdistäytyi ja käänsi 2 pikamaalilla asetelmat edukseen. Jokereilla erän alkupuolisko oli vaikea, mutta tekeminen parani tämän jälkeen. Alex Grantilla ja Iiro Pakarisella oli loistotontit pistää pelitasoihin, mutta viimeistely ontui. Päätöserässä Jokerit oli kuskin paikalla liki koko ajan. Maali roikkui ilmassa monessa tilanteessa ja vihdoin 11 minuuttia ennen loppua Marko Anttila napautti Henri Ikosen vedosta tulleen irtokiekon reppuun. Anttila kauden 3. osuma toi vieraat ansaitusti rinnalle. Torpedo oli kotihallissaan erinomainen joukkue, jälleen sen on nosti päätös päätään viime hetkillä. Mihail viimeisteli 3 minuuttia ennen päätössummeria 3-2 maalin täysin vastoin pelin kuvaa. Ja isännät pääsivät juhlimaan voittoa. Jokerit vei päätöserän laukaukset 14-4. Ja koko ottelussa 39-23. Tulos oli negatiivisin asia tänään. Meillä oli lukuisia paikkoja ratkoa peli. Ja ensimmäisessä erässä vielä 3., mutta vastustajan maalivahti oli ilmiömäinen. Siihen, miten pelasimme, olen tyytyväinen, mutta tulos oli tällä kertaa negatiivinen, päävalmentaja Lauri Marjamäki kiteytti. Ja Jokerit jatkaa vieraskierrosta Moskovan alueella, jossa Vitjat lauantaina vastassa. Melkoinen peli varmasti ollut. Mä en tosi näe näitä pelejä, mutta se on tuossa tekstin puolta analysoin, niin varmasti on ollut ihan varmasti paikkoja on, että enkä tämä nyt uskalla näyttää mitään pätkää mistään, koska tekijänoikeudet ne on, että vaikka nyt pelkkä pätkä näytettäisiin, niin siitä tulee ongelma siitäkin itsessään, että vaikka se olisi nyt mykkänä. Mutta tehdään tuossa analyysejä ja tämän koronatilanteen vuoksi ei oikeastaan muuta voida tehdä ja noita live-seurantaa varmasti tehdään eri urheilusarjoista, mitä voidaan sitten. Että
Ja kannattaa me somekanavia seurata. Sieltä löytyy aina, että mitä meiltä on tulossa. Että moi.